Questo passerei chiesti a rinviatura. Ma me nostra vähän asioille. Pari eli eri paikkaan. Sitten mä käyn hakkeen tytön ja me lähdetään, se lähtee mukaan, kun me mennään käymään Dollarstore-kaupassa. Mitä ostaa vähän. Kiitä. Mulla meni mun syys-kevät-takki, se musta. Vähän paksumpi kuin tämä, niin meni rikki. Vetoketju loppui toimimasta, niin nyt mulla on tämä kesätakki. No niin, nyt mä oon käynyt yhdessä paikassa. Nyt mä menen hakemaan tyttöä, että se tulee tonne vastaan, niin me mennään sitä käymään Dollarstore-kaupassa. Kattoon, että oli vähän semmoista, mitä meiltä puuttuu, niin tota löytyikin sieltä. Nyt on kyllä hirveän mukava ilma. On lämmin, en tiedä kuinka monta lämpöastetta on. Hirveän mukava. Niin ja nyt on lauantai ja syysloma on alkanut tytölle. Nyt tyttökin on mukana. Aurinko paistaa varmaan, että se polttaa pilalle tämän kuvan. Ootapa, mä pan kiinni, tuolla tulee vähän varjoa. No niin, tässä on varjokohta, niin on parempi kuva. Nyt tyttökin on mukana tuossa jo. Me ollaan löydetty yksi oikotie, josta päästiin paljon nopeampaa tuonne Dollarstore-kauppaan ja Jysk kans on siellä. Ei me siinä mennä nyt. Että on kyllä lämmin. Tässä on nyt se oikotie, tämmönen poloku. Menneet tuonne noiden kauppojen tykin. Tuossa on Dollarstore lähimpänä ja sitten sen vieressä on Jyski. Ja Lidl on tuolla oikealla puolella sitten. Että tämä menee paljon nopeammasti kuin tästä kävelee. Kun mitä jos meidän pitää kiertää tuolta Lidlin ympäri ja sille. On roskia täällä. Ja märkää. Tuossa joku lampi. Onpa liejosta. Ja tuolla ne kaupat on. Niin, me käytiin kaupassa. Sitten panee kengän nauhaa kiinni tuossa. Me seisotaan täällä. Mennään tuota oikotietä taas. Kyllä sieltä löytyi nyt sitä, mitä me oltiin katseltu. Ja vähän muutakin tarpeellista. Niin, nyt me lähdetään kevelleen kotiapäin. Tämä oli kyllä hyvä oikopolku. Noi. Tuli lämmin siellä kaupassa. Nyt me mennään kotiin ja ryhdytään kohta tekemään iltaruokaa. Niin, tyttö hommaa tässä mobiilin kanssa. Mä en tiedä mitä se tekee. Niin otetaan pieni tauko tässä näköjään. Ei se ole kello, kun mitä se oli, 10:04 tai jotain. Mä luulin, että se olisi ollut paljon enemmän. Häh? 7 minuuttia yli 4. Että vähän liian aikaista tehdä vielä tuota iltaruokkaa. Mä en tainnut muista edes päiväkahvia juo tänään. Ei mulla haluttanut, niin otapa, mä koitan vaihtaa kättä tässä. Vaihdan kättä. Mä oon yrittänyt tehdä sillä, että jos ei niin hirveästi haluta tuota päiväkahvia, niin en mä keitä silloin. Vaan jos oikein hirveästi haluttaa säästää pikkusen silläkin tavalla.
vähän taas kättä. Aurinko on minusta alemmas tuolla. On kyllä mukava ilma. Nyt tulee varmaan aika... Se paistaa aika reikiästi. Mä opan kiinnittämään. Nyt ollaan kotona. Mä rupean syömään pikkusen riisipuuroa ja mehusoppaa ja ruisleipää. Rupeaa tulemaan pimiä kohta, niin mä rupean pian päättelemään tämän videon. Joo. Mä sain eilen ihan mukavan kommentin, että miten mä oon oppinut Happajärven murresanoja, murreperinne sanoja. Mä en muista justissa, miten sinä luki, mutta... ja se oli aika mukava, kun mä en tiennyt, mä oon joskus miettinyt, että onkohan mulla ollenkaan niin Haapajärven murretta. Mun isähän oli Haapajärveltä. Mähän tiedän, mulla on mun äitin murretta, sitä Oulu-Seuvon murretta. Ja poikien isä oli Sotkamosta, että mä tiedän, että mulla on sieltäkin jotakin tarttunut mukaan. Mutta mä en oo tiennyt, että onko mulla yhtä Haapajärven murretta. Mutta mulla vissi on. Sehän on mukava, että sitäkin murretta on pikkusen jäänyt jäljelle. Mähän ruukattiin joka kesä käydä Suomessa aina. Ja Haapajärvellä kans, kun mun isän äiti, hän asuu Haapajärvellä. Tai Oksavalla. Eikö se ole Haapajärven ulkopuolella pikkusen? Ja mä sanon aina mun... Sitä mummia, niin kuin mun isän äitiä, mä sanoin haapamummiksi. Että ei sekoittanut sitten mun äitin äitiä, me sanottiin mummiksi. Että Ylikimingissä oli mummi ja pappa ja sitten Haapajärvellä oli haapamummi. Joo. Mutta mä en ole käynyt Haapajärvellä. Siitä on siis hirveän kauan. Mähän ole käynyt Suomessa vissiin 18 vuotta sitten suunnilleen. Mutta siitä on vielä kauemman aikaa, kun mä oon käynyt Haapajärvellä, kun haapamummihan kuoli. Se kuoli vissiin samana päivänä, kun mä täytin 13 vuotta. Eli siitä on aika kauan. Mikä vuosi se tulee? Mun matikan päin ei ole niin hyvä. Mä oon syntynyt 71. Joskus 80-luvulla. Tuleeko se 84? 1984 se vissiin kuoli. Suunnilleen joskus silloin ainakin. Että mä en ole sen jälkeen käynyt Haapajärvellä. Olisi mukava käydä joskus kaikissa niissä vanhoissa paikoissa Suomessa. Joo, mutta päätetäänpä tämä video tähän nyt, kun rupeaa tulemaan pimiä. Kiitos paljon, kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla.